No vittu nukui! Koi vittu ihmistä anna vittu lepätä. Missä se taksi on? Kuvaaks tää nyt? Joo. Velto, oot mennyt ihan mäsäks? Tää menee ihan mäsähyks tää näin. Oot mennyt ihan mäsäks? Tää menee ihan mäsähyks. Ei, Rai tuleks taksi? Tää on ihan masentää jätkä. Meillä on ihan hauskaa, me saadaan jäädä. Niin hauska, pidä ite hauska vittu kun on tässä kunnossa. Niin kannattaa Joo, olla. ihan masentää vähän saari. Hei lopeta Ota se sun videokamera. lakki putos tonne maahan. Vittu lakki, näin! Joo oikeesti! Joo oikeesti se kamera vittu menee mäsä. No heitä se mänä. Et kyllä ei. Jätkä pääs YouTubeen. Tää tekee joo, että me saadaan juoda ja kunnon kännistä.